Oikein hyvää itsenäisyyspäivän viikkoa sinne kotikatsomoon kaikille Videospace-kanavan katsojille ja tervetuloa tähän itsenäisyyspäivän aaton bonusvideon, jossa käydään läpi suomalaisia elokuvia, jotka löytyvät ulkomaisina Blu-ray-levyinä sitten. Eli tässä tulee vähän erilainen video ja video, joka mun piti oikeastaan tehdä jo viime vuoden itsenäisyyspäivään mennessä, mutta se taisi mennä niin, että me tehtiin Jeren kanssa sitten se Lepakkolinna juttu silloin siksi itsenäisyyspäiväksi, joten se meni vähän ohi tällainen, mutta nyt ollaan uusilla urilla sitten tässä 2025 vuonna ja haluaisin myös tähän alkuun kiittää Otto Suurosta, jonka blogissa Tihkusateen masentava puisto, niin siinä oli hyviä vinkkejä sitten, mitä tässäkin videossa sitten käsitellään tosiaan. Etkä Otto on tehnyt tosi paljon tämmöistä tutkivaa työtä sitten, että mitä on julkaistu missäkin. Ja hei, alkuun todettakoon, tämä ei ole mitenkään kattava video, mä en todellakaan kaikkia julkaisuja tiedä, enkä tosiaan niin kaikkia kerkeis käymään läpi, mutta mä oon ottanut tässä nyt tämmönen parikymmentä, mitä mulla on tässä Videospace-listassa, parikymmentä julkaisua, mitä mä nyt haluan esitellä sitten. Mulla on osa niistä tässä ja näin, mutta niin nyt juhlikaamme sitten suomalaista elokuvaa ulkomailla. Ja mennäänpä nyt sitten tähän mun Videospace-listaan, eli videospace.fi, niille jotka eivät tiedä, on mun rakentama tämmönen järjestelmä, jossa voidaan lisätä sitten omia videojulkaisuja, täydentää tietoja, luoda omia listoja, kutsua kaveriksi, jne. Vähän niin kuin fyysisen median semmonen niin kuin somepalvelu sitten. Niin sitä tässä nyt tällä hetkellä selataan ja jos olet kiinnostunut tämmöisestä asiasta, niin menehän sinne videospace.fi-sivulle katsomaan ja tule osallistumaan tähän tämmöisen saitin rakentamiseen. Tässä saitilla tosiaan niin kuin ihan kotimaiset videojulkaisut, VHS, ikivanhat VHS, laserdiskit, kaikki ja uusimmat 4K Blu-ray-levyt, ne on kaikki tämmöisessä sulassa sovussa siellä, että se on niin kuin idea sitten, että voisi semmoinen ultimaalinen fyysisen median tietokanta rakentaa siinä sitten. Yli 80 000 julkaisua on siellä tällä hetkellä, että kyllä siellä löytyy valinnanvaro, muun muassa kotimaisia elokuvia sitten, mutta se siitä ja nyt mennään sitten katsomaan tosiaan. Ensimmäinen elokuva, mikä mulla tässä onkin sitten on Sisu, joka on siis 4K Ultra HD Blu-ray, eli tässä siis käsitellään myös 4K Ultra HD:tä, niin se on julkaistu sitten USAssa mun tietääkseni ainoa 4K-julkaisu. Löytyy tietysti Suomessa sitten Blu-ray-levynä, mutta ei löydy 4K-levynä sitten, että tästähän on parikin videoa sitten tullut tehtyä tästä kyseisestä leffasta, eli tosiaan niin toi Jalmari Helanderin kuuluisa elokuva, toimintaelokuva, jossa sitten Jorma Tommila näyttelee sitten pääosaa siinä sitten, kyllä. Tässä on hieno tämmönen sliparikoveri, mikä puukko menee päästä läpi asiaan kuuluvaan tyyliin ja täällä on oliko tää Michael Henniä sitten, niin senkin päätä voi sit puukottaa tällä slippikoverilla, mutta oikein hyvä kuvanlaatu tässä ja jonkun verran ekstrojakin vielä ja kaikin puolin oikein tasokas julkaisu ja kiitos muuten vielä Michaelille, jolta muistaakseni Michaelilta sain tämän lahjoituksena sitten, että tää oli hieno julkaisu, mutta tosiaan niin ei ole suomalaista 4K-julkaisua tästä ensimmäisestä Sisusta sitten, mutta kenties sitä seuraavasta sitten tulee, siitä puhutaan tuossa vähän myöhemmin sitten ja tosiaan niin täältä nähdään nämä kaikki speksit sit, mitä siinä oli, suomeksi puhe ja english puhe ja sitten sisältää myös Blu-ray-levyjä. Tosiaan kansi on sitten vähän, siellä muuten erilaisilla kansillakin on saatavilla sitten tämä kyseinen leffa sitten no ainakaan Videospace-tietokannassa ei ole mitään muuta kuin tämä kotimainen Blu-ray sitten, että sinne voi täydennä niitä, jos haluaa sitten. Sitten seuraavaksi suunnataankin sitten Saksaan, eli puhutaan Muttertag 2, eli saksalainen julkaisu Kuutamo-sonaatista. Ja nyt sitten siellä varmaan joku ihmettä, että mitä vittua, niin minkä takia tämä on Muttertag, no, äitienpäivä 2. No ilmeisesti saksalainen levittäjä sitten 375 Media on jotenkin laskenut 1+1 päässään ja sitten päättänyt, että tämä on jatko-osa siis
Mother's Day-elokuvalle, eli 1980 vuoden elokuvalle, siis tämä Troman levittävä tämä tämmöinen vähän niin kuin Texas Chainsaw Massacre-tyylinen elokuva, vähän komediallisempi leffa siinä sitten. Se on ihan ok, mutta ei sillä kyllä mitään tekemistä Kuutamo-sonaatin kanssa on. No sen verran mä tajuan, että miksi tämä on Mutterstag 2, on se, että tässäkin on niin kuin poikia, 2 poikaa ja niillä on äiti, että tavallaan samanlaista meininkiä, mutta kyllä siellä joku sakemanni voi olla vähän ihmeissään, kun pistää tämän pyörimään, että ei saakelit, mä katson ykkösen, mikä helvetin elokuva tää on sitten, joo. Mutta sitä tosiaan on saatavana saksalaisena Blu-rayna, mulla ei sitä oo, ja oon kuullut sitten, että tässä on vähän ehkä, ei tämmönen kuvanlaatu, ettei mikään alansa paras, mutta kuulemma huomattava parannus siihen suomalaiseen DVD-viritelmään, mikä täällä on, mikä on ilmeisesti jostain Videomasterista. Mun mielestä on suuri synti, että niin kun periaatteessa niin kuin kaikkein ikonisinta, ainakin 80-luvun, varmaan ainoa 80-luvun suomalainen kauhuelokuva, niin sitä ei Suomessa saada sitten ne Blu-ray-versiona, ei helvetilläkään siinä sitten. Sitä joutuu sitten Saksasta mennä hakemaan sieltä sitten, Muttertag. Sitten mennään Amerikkaan ja tämmönen kuin Death Crocodile Films, jonka julkaisu tässä onkin mulla sitten hyppysissä, eli Sampo, eli tämähän on tuolla USAssa markkinoitu aikanaan elokuvateattereihin The Day the Earth Froze, 59 vuoden elokuva, ja tämähän oli suomalais-neuvostoliittolainen yhteistyöproduktio. Tässä muistaakseni puhutaan pelkästään Venäjää sitten, mutta oliko tämä nyt sitten kuvattu suomalaisissa maisemissa sitten, ja tämä on aika mammuttimainen elokuva ja hienot tehosteet ja kaikki. Ja tämä jopa löytyy suomalaisena VHS-nä sitten, ikivanhana VHS-nä. Jos on DVD Suomesta, niin sitä mä en tiedä sitten, kertokaa ihmeessä. Mä en nyt yhtäkkiä osaa sanoa, että olisiko siitä DVD. Näköjään on muuten tämmönen DVD, Finkino DVD, että puhuin äsken paskaa, mutta tämäkin löytyy tosiaan Videospacesta, sitten voi löytää tämmöisiä löytöjä siinä sitten, mutta Blu-rayta Suomessa ei sitten tästä elokuvasta kyllä ole, että jos semmoisen haluaa, niin on mentävä sitten Jenkkeihin joko tähän julkaisuun, tai sittenhän löytyy sitten tämmönen Alexander Butchko-julkaisu sitten USAsta myös Death Crocodile filmiltä, ja siinä löytyy sitten myös Sword and the Dragon, joka multa taitaa löytyä kans tuolla Death Crocodilesista, ja sitten toi Tale of Charles Sultan ainakin löytyy kans multa, mutta ne ei muistaakseni, ainakaan mun tietääkseni ole suomalaista yhteistyötuotantoa, mutta tietäkää se, että semmosiakin löytyy. Ja kyllähän se niin on, että tämä Death Crocodile Films on aika hyvä julkaisija ja kunnostautunut kyllä sitten esimerkiksi Time of Rosesin julkaisuilla, eli Ruusun aika, vai oliko se Ruusujen aika? Ruusun aika oli se TV-sarja, mutta tämä onkin semmoinen tosi outo lintu, eli tämä on suomalainen science fiction elokuva, tämmöinen sosiaalinen science fiction elokuva. Ja tämä on, oliko tämä Risto Jarva? Juu, Risto Jarva elokuva vuodelta 1969. Aika mielenkiintoinen filmi kyllä, että ei nyt mikään viihdepommi, mutta siis tämmöinen niin kuin mielenkiintoinen katsaus, että miltä 69 vuonna on tulevaisuus niin kuin näyttänyt sitten tämmöinen niin kuin viestinnän ja muodin ja sisustuksen osalta kyllä, että ehdottomasti kannattaa katsoa. Tämähän löytyy kyllä sitten myös löytyy Suomesta, löytyy Finkinon DVDnä myöskin tämä kyseinen julkaisu sitten tai itse asiassa 2 löytyy, Risto Jarva boksi ja sitten Ruusujen aika DVD. Mulla on jossain tämä Ruusujen aika DVD tuolla arkistossa, mutta kyllähän se niin on, että tämä Blu-ray on kyllä sikana paljon parempi. Mielenkiintoinen elokuva ehdottomasti kyllä kyseessä, siitä ei pääse yhtään minnekään. Sitten on Impalet Rectum kansilla varustettu Music Sale Selectin julkaisema Heavy Trip. Eli nyt puhutaan jo vähän uudemmista suomalaisista elokuvista. Jälleen kerran elokuva, joka Suomessa taisi saada muuten Suomessakin nyt, kun katon tästä, niin sai Blu-ray-julkaisun, mutta tämä on siinä mielessä uniikki elokuva, tämä Juuso Laatio ja Jukka Wittgrenin julkaisu, että tämähän tosiaan, tätä myytiin tuo Vinegar Syndrome
labelin alla siellä niiden verkkokaupassa siellä, missä on muutakin laidasta laitaan kulttifilmejä. Ja no, mä en ole ikinä nähnyt tätä elokuvaa. Tää nyt ei nyt silleen kauheasti puhuttele tämmönen heavy metal komedia, mutta niin kun, kai se sen verran puhuttelee ihmisiä maailmalla, että se on julkaistu tosiaan siellä Jenkeissä asti. Ja sama koskee tätäkin Music Box Selectsin jälleen kerran julkaisema Heavier Trip. On sitten, eli tämä on viime vuoden elokuva, 2024 vuoden elokuva, ja se on julkaistu Blu-rayna sitten siellä Jenkeissä, samalta lafkalta sitten, ja mä en tiedä, onko tästä suomalaista julkaisua sitten ollenkaan. Pistäkää ihmeestä viestiä, jos on. Tai no, oikeastaan parempaa, tulkaa tonne Videospaceen, tulkaa lisäämään se julkaisu sitten. Sitten on semmonen elokuva Dazzler Medialta, varsin uusi julkaisu, 2025 vuoden elokuva The Creeps, jossa näyttelee sitten muun muassa semmonen sälli kuin Christopher Lambert. I don't think so. Joo, mä tunnen tyyppejä, jotka oli tekemässä tätä Creepsia. Se oli siellä Lapissa kuvaamassa joku viikon ehkä toi Lambertti. Entinen ekspertti, tuleva Camembertti, nykyinen Lambertti. Niin, oli kuulemma mukava äijä näin, mutta mä en ole oikeasti elokuvaa nähnyt. Tää Marko Mäkilaakso on tehnyt paljon näitä leffoja, siis War of the Dead, se oli 2011 vuoden elokuva. It Came from Desert, Border Down ja Pete Rock, mä en tiedä mikä Ella. No okei, tää Ella 2 ja kaverit on varmasti se ainoa niin sen puhdasverinen suomalainen elokuva. Et jos sen nyt ihan väärin on ymmärtänyt, niin It Came from the Desertista, niin tässä puhutaan englantia ja siellä niin kuin ulkomaisia näyttelijöitä näyttelee tässä. Ja sama vissiin koskee tätä Creepsia. Siinä näyttää olevan ulkomaisia nimiä tossa, että tosiaan niin saa korjata tosiaan, jos on väärässä. Mä en tiedä kaikesta kaikkea, mutta en ole nähnyt Creepsejä, mutta jätetään nämä tällainen vähän tai yhteistyö, niin kuin eri maiden välillä olevat yhteistyöelokuvat, niin jätetään tässä nyt vähän pienempää arvoa sitten, että koitetaan keskittyä näihin nimenomaan finsk-leffoihin sitten, missä puhutaan suomea. Ja sittenhän tulee Koirat ei käytä housuja, eli Dogs Don't Wear Pants. Ja se on julkaistu samaisessa Vinegar Syndromen kaupassa, mistä puhuin tuossa vähän aikaa sitten, niin semmoisen kuin Yellow Wheel Picturesin alla. Ja tämähän on oikein kattava julkaisu. Tämä on ehkä jopa parempi julkaisu kuin toi kotimainen sitten, että taisi olla ekstroja tällä. Ja jotenkin hauska nähdä, että siis tämmöinen aika SM-sävytteinen ja hieman ehkä undergroundi elokuva on sitten ulkomailla saanut sitä ehkä enemmän mainetta kuin mitä se kotimaissa sai sitten. Nimittäin se on julkaistu myös Englannissa sitten tämä Powerhouse-filmin toimesta. Monelle varmaan on tuttu, ehkä tutumpi kuin Yellow Wheel Pictures on tämä Powerhouse, joka on helvetissä tehnyt hyviä julkaisuja siinä sitten, mutta tätäkin saa vissiin heidän verkkokaupasta vielä sitten. Ja tässä on ekstroja on sitten Fully Uncut by the BBFC. Tää on hyvä, mukava tietää, että BBFCllä olisi saattanut olla ongelmia tämän päästämistä läpi, koska tässä on tämmöistä seksuaalista väkivaltaa. Siinä on yksi aika häijykohtaus kyllä. Ne, jotka on nähnyt elokuvan, niin tietää kyllä, mistä mä puhun. Tämmönen SM-meininki, niin se on aina vähän tämmönen BBFClle sitten vähän tämmönen niin kuin punainen vaate. Mutta tässä on oikeasti niin kuin audio interview, siis Mark Kermode, eli joku tommonen ulkomainen elokuvahistorioitsija, niin on sitten tehnyt haastattelun. On ihan mielenkiintoista kyllä kuulla toi. Ja näköjään näyttäisi olevan vihko, 24-sivuinen vihko, mitä ei todellakaan löydy siitä suomalaista Blu-raysta. Mulla on se Blu-ray tuo jossain. Sitten hei tää tuli siitä Oton blogista tuli tää tieto. Mä en edes tiennyt tätä, mutta en mä tiedä mikä tuo 100 on italiaksi, mutta 100 litri di birra. Eli 100 litraa sahtia on julkaistu Italiassa DVD:llä. Tämä on tietääkseni ainoa julkaisu tästä ikinä missään fyysisessä tai toistaiseksi. Mutta tämä oli siis 100 litraa sahtia. Tämän vuoden elokuva, 2025 vuoden elokuva ja Teemu Nikin ohjaama elokuva. Ja kuuleman mukaan tosi hyvä. Valitettavasti mä en ole nähnyt tätä, mutta jos nyt haluaa nähdä tätä ja
ei nyt halua välttämättä olla suoratoiston varassa, niin sitten ainoa vaihtoehto on niin kuin mennä sitten Italiaan tekemään tilaus sitten tästä 100 liters of gold. Joo, että, tai mikä toi sakeli, 100 litri di birra. Birra, eikö se ole kaljaa, mutta no, whatever. Mutta hei, mähän mainitsin ton Kuutamosonaatin, niin on myös olemassa Kuutamosonaatti 2 DVD, The Street Sweepers. Se on Saksassa, vanha saksalainen julkaisu. Se on julkaistu nimellä Army of Zombies. Miksei tää Mutterstag 3? Niin, mutta tämmönen julkaisu on kyllä, ja siis mä en tiedä yhtään mitä sanoa tästä laadusta, koska siinä ei todellakaan ole tullut mulla vastaan tämmöistä, mutta niin kun, sen mä tiedän, että se suomalainen tupla DVD, mikä näistä kahdesta on julkaistu, niin ei vissiin ole kauhean hyvällä laadulla, mutta jos toi on parempi kuin ne Videomaster-laatu, niin sit se on varmaan ihan selkeä voittaja, mutta tietäkää se, että Germanista saattaa löytyä sitten tämäkin julkaisu sitten. Sitten on yksi ehkä klassisimmista suomalaisista kauhuelokuvista koskaan, The White Reindeer, eli Valkoinen peura sitten, niin se on julkaistu Eureka Blu-raylla ja aika makea kansi kyllä tässä. Tässä on tämmöistä Lapin henkeä kyllä tässä kansikuvassa sitten. Kuitenkin hieno Masters of Cinema julkaisu kyllä, ja Masters of Cinemalla on aina kyllä ihan vimpan päälle julkaisu. Tässä on ekstroja vaikka kuinka perkeleesti. Mä tiedän, että tää on julkaistu Suomessakin Finkinon toimesta. Katsotaan nopeasti täältä Videospacesta, että löytyykö siitä mitään ekstroja sitten. Onko siinä? Kyllä täällä jotain aika vähän lailla ekstroja näyttäisi olevan, että tuossa Eurekalla on ihan huomattavasti enemmän ekstroja. Mutta se tietäkää myös, että tämä on julkaistu myös Severin filmiltä USAssa osana All the Haunts Will Be Yours. All the Haunts Be Yours, A Compendium of Folk Horror Volume 2. Eli siinä on 24 elokuvaa ja 13 diskiä. Ja näähän on helvetin mammuttikokoisia bokseja. Mulla ei ole tätä boksia, mutta tiedän kyllä varmasti, että siellä on monellakin siellä Videospace-kanavan katsojalla on nimenomaan tää boksi. Sieltä löytyy White Reindeer. En osaa sanoa, kuinka paljon parempi julkaisu se on kuin toi Eureka, mutta mun mielestä hienoa, että löytyy tällainen niin putiikkijulkaisijoilta, löytyy peräti 2 julkaisua sitten tässä. Sitten oli taas Oton seteistä oli tää The Knocking eli Koputus vuodelta 2023. Tästä ei taida olla mitään muuta julkaisua kuin tämä Pierrot Le Faux, saksalainen Blu-ray sitten löytyy. Saksan Amazonista on vielä saatavissa. Taisi olla DVDkin siellä sitten, että tässä on vihko, mutta se on saksan kielellä tällainen. Ja mä muistan, kun tää tuli elokuviin pari vuotta sitten. Se on Joonas Pajunen ja Max Seek on ohjaajina siinä. Mä en vaan käynyt katsomassa. Ei, tää jäi väliin, mutta nyt jos se haluaa nähdä, niin täytyy sitten olla suoratoiston armoilla tai sitten täytyy Saksasta lähteä tilaa. Voi olla, että se on jossain muuallakin julkaistu, mutta meitsi ei tiedä siitä mitään sitten jo. Sitten oli tämmönen, joka kuulostaa kiinnostavalle elokuvalle, eli Valoa vuodelta 2023. Jälleen kerran Oton vlogista tämän kuulin. Mutta tämähän vaikuttaa mielenkiintoisella draamalta. Inari Niemen ohjaama elokuva 2023. Ja tämä sijoittuu kesään 1986, eli kun Tsernobylin ydinvoimala onnettomuus on. Ja tässä on 2 sitten semmoista nuorta tyttöä sitten, jotka sitten ilmeisesti ystävystyy ja tällään sen kesän aikana. Mä haluaisin nähdä tämän nimenomaan tämmöistä 80-luvun Suomi-kuvaa sitten, että miten se on onnistuttu. Nimittäin musta vähän tuntuu, että tosi usein Suomessa ei osata tehdä kunnollista tämmöistä aikakauden kuvausta sitten. Mä en oikein tiedä, mä en oikein osaa selittää, vaikka se olisi kuinka hyvin tehty. Silti se ei näytä siltä, että se näyttää siltä, että se on tehdyn näköistä, mutta tämä on ihan asia edikseen sitten. Mutta kertokaa ihmeessä, jos olette nähneet Valoa. Niin, ja kannattaako se katsoa? Mä en ole nähnyt. Ja sama muuten menee tähänkin sitten. Ja
tää on yksi näitä harvoja suomalaisia julkaisuja, jotka on siis 4K:lla, eli Operation Omerta, eli Attack on Finland, taikka sitten vaan Omerta, oliko se 612, se suomalainen nimi, niin Jasper Pääkkösen tähdittämä sitten tämmönen jonkin sortin terroristijännäri, missä sitten jokut hyökkää presidentin linnaa sitten itsenäisyyspäivän juhlissa. Mä oon kuullut, että tämä ei ole mikään kauhean hyvä, mutta mä en ole kyllä nähnyt tätä Omertaa, mutta tosiaan tämä ja Sisu, niin onko ne sitten toista ainoat niin kuin noin 4K-julkaisut, mitä suomenkielistä elokuvasta on tehty sitten. Tai no tietenkin meinasin jo unohtaa Esa Jussilan Prisons, josta on tehnyt tästäkin varmaan jo pari videoa sitten. Niin tää löytyy saksalaisena mediabookina sitten nimellä Karnake, tai siis Karnake on USAssa, mutta Prisons nimellä löytyy sitten tää nyt ei varmaan enempää esittelyä kaipaa, mutta siis hieno niin Blu-ray tai 4K-setti tässä on kyllä kyseessä, siitä ei pääse mihinkään. Ja mulla muuten on ai Esalta saatu kuule limmari tossa, ai saatana, kyllä on niin hyvä julkaisu kyllä perkele. Vihko löytyy kaikki siis tämmöisellä sian Saksalla, mistä minä en ymmärrä mitään, ja löytyy Blu-ray-levykin sieltä, että nyt kyllä on niin kuin vimpan päälle. Mutta ei siinä vielä kaikki. Lieneekö tämä ainoa suomalainen elokuva, mistä on kiinalaiset tehnyt piraattiversion? Tässä luvataan, että tässä olisi kiinankielinen duppaus, mutta ei ole. Vaikka valitsee englanninkieliset tekstit tässä piraattiversiossa, niin kuulemma sitten joutuu nauttimaan siltikin kuvaan poltetuista kiinalaisista teksteistä, että jes, torille, Kiina on piratisoinut suomalaiset, jes, oi, toi olisi kyllä ihan kiva kuriositeetti olla hyllyssä. Sitten vielä, hei katsotaan, Rendeli löytyy Suomestakin kyllä sitten, eli supersankarielokuva. Mä oon tän ensimmäisen nähnyt, eikä se ollut kyllä kamalan hyvä elokuva. Raulin kanssa katsottiin ja muistaakseni Raulin kanavalla on myös video siitä meidän, kun yhdessä katsottiin tää. Mutta se löytyy Saksasta Blu-rayna sitten tämä Rendel. Miten musta tulee aina mieleen Rendelistä niin tämmönen suklaapatukka. Puraise, Rendel. Nautin matkalla, Rendel. Joo. Ja Rendel 2. Cycle of Revenge. Tätä en ole nähnyt. Tämähän oli pitkään tuotantovaikeuksissa. Ja siitähän on julkaistu sitten kyllä toi suomalainen Blu-ray sitten. Mä oikeastaan halusin nähdä tämän ja varsinkin sen dokumentin siinä, että se on 90 minuutin tämmönen ei niin kauhean poliittinen dokumentti siis sillain niin kuin elokuvan tekemisestä sitten, niin se pitäisi kyllä katsoa. Mutta tosiaan nämä molemmat löytyy Suomestakin sitten sieltä. Mikäs se oli se verkkokauppa sitten ootas niin mä katson mikä se oli se Black Lion Pictures, niin Black Lion Pictures verkkokaupasta sitten, että sieltä kannattaa hommata, jos se semmoinen kiinnostaa. Mutta nyt aletaan olemaan aika lopussa tässä meikäläisen katsauksessa. Se pitää vielä sanoa, että hei, Sisu 2, niin se on tulossa sitten ensi vuoden puolella, ei vielä tietoa koska, mutta se on tulossa 4K Ultra HD:na suomenkielisenä julkaisuna sitten, tai siis Suomen kansilla tällä, jopa suomalaisena julkaisuna. Ja tässä on vielä se pointti, että Levykauppa X on pistänyt tähän exclusive slipcase, eli ne on tehnyt vielä slipcasein sillain niin kuin tämmönen niin kuin keräilijöitä varten. Ja tässä päästään nyt mun mielestä niin kuin tähän niin kuin oikeastaan asian pihviin, mistä mä halusin puhua. Että niin kuin, ainahan meille toitotetaan sitä, että vittu suoratoisto jyrää ja kukaan ei enää osta niin kuin vittu kotitallenteita. Kyllä keräilijät ostaa, jos se on niin kuin hyvin tehty julkaisu. Siis se, että niin kuin, ja myöskin se verkkokaupan ulkoasu, siis sillä lailla, että niin kuin, mikä siinä on vaikeaa, että ei saa niinku selvästi niitä tietoja siihen listattua. Mä en tiedä mitään kauppaa, joka tekisi niinku täydellisesti tämän asian. Että niinku lukisi, mitä siinä takakannessa lukee, tekniset speksit tällä, ja siis selvästi ne takakannen kuvat, etukannen kuvat, että sä voisit niinku vaikka zoomata siihen, ja että sä niinku katot sitä, että mille se näyttää. Niinku, ei tää ole vittu, niinku, teeksä mitään niinku, salatiedettä. Niinku, jos sä haluat, että ihmiset ostaa sitä, niin se pitää olla hyvin mainostettu. Ja mikä vittu siinä on, että jos tulee uusi elokuva, sanotaan näin vaikka, että no okei, Sisu on varmaan aika iso elokuva, mutta sanotaan vaikka, jos tulisi niinku toi vaikkapa
valoa, valoa, valoa. Tuli suomenkielisen DVDn. Miksei sitä pidetä mitään ääntä? Mä en kuule missä. Mä en tiedä mitään paikkaa, mikä niin kun näyttäisi tulevat julkaisut ja uudet julkaisut sillä niin kuin helposti. Mä en tiedä mitään semmoista niin kuin sosiaalista median paikkaa, missä näitä niin kuin toitotettaisiin. Niin kuin ryhtiliike tähän, että niin kuin, näitä pitää vittu mainostaa vittu, että ne ihmiset tietää saakeli asioista niin kuin vittu. Ja sitä mä yritän tässä Videospacessa tehdä, että siis sinne voisi lisätä näitä, että se olisi semmoinen kanava, mistä niin kuin näkee, että nyt on tulossa tämmöisiä niin kuin myös kotimaassa niin kuin vittu selvästi, eikä mun ei tarvitse vittu rämpyttää tietokoneelta mennä hakemaan tätä tietoa niin kuin Jumalan kautta. Mikään ala ei toimi sillä että sun pitää itse etsiä ja niin kuin siis asiakkaan pitää itse löytää se, mitä hän haluaa niin kuin vittu. Ei mikään. Joten niin kun, jos näitä vaan voidaan parantaa näitä asioita, niin mä veikkaan, että en mä nyt lupaa, että ei tämä varmasti ole mikään kultakaivos kyllä, ikinä ollutkaan vaan, mutta niin kun, siis se, että niin kun, varsinkin näinä aikoina, niin varmasti olisi niin kun hyvä niin kun, tiedätkö, tienata kaikki rahat pois niin kun mistä tahansa niin kun, raosta sitten. Ja mielestäni fyysistä mediaa niin kun, kannattaisi vähän kehittää sitä. Ja jos ei se toimi, niin sit heittää kirves kaivoon, mutta niin kun, ei se niin kun itsestään lähde kasvuun, jos ei siihen niin kun panosteta ja satsata. Ja jos on elokuvia, Suomessakin tehtyjä elokuvia, mutta niitä ei voi ostaa, niin mistä sen sitten niin kun näkee? Sun pitää jotain suoratoisto Just Watchia selata, että niin kun, mistähän mä voisin se kyseisen leffan katsoa. Niin kun. Ei ole enää videovuokraamoja. No on niitä netin videovuokraa, mutta mä vähän epäilen, ettei niitä sieltä löydy kyllä, että näin. Mutta Levykauppa X, ne itse sanoi, että niiden liikevaihto on ollut viime vuonna elokuvamyynnillä mitä joku 1 000 000 euroa. Ne ei se mun mielestä mitään pikkurahaa ole, tiedätkö? Okei, saattaa se olla pikkurahaa jollekin Disneylle, tiedätkö? Ja saattaa se olla pikkurahaa niin kuin vitu jollekin isoille, niin kuin vaikka K-Marketin. Levykauppa X:stä, niin kuin, okei, mä tilaan nettikaupasta ja mä voin mennä tuosta myymälästä hakeen sen. Brilliant. Niin, en mä varmaan ostaisi, niin jos mun pitäisi mennä aina kattoon itse sinne paikan päälle, että mitä on tullut uutuuksia. Mä näen ne netistä ja mä menen hakemaan. Tämmönen pieni palopuhe sitten tästä niin kuin aiheesta, mutta niin kuin, tää on semmoinen asia, mitä mä ihan vilpittömästi uskon, että sitä voidaan parantaa tällä. Ja varsinkin vielä tähän loppuun nyt on pakko vittu mainostaa meidän saakelin Skifi-trilogia, jonka siellä Lumuart Catchmatch on tehnyt niin kuin ihan omakustanteena. Yksi mies vittu opetellut tekemään Blu-rayta, rakentanut tämmöisen Skifi-trilogian, missä oli slipcoveri-versio, se myytiin jo loppuun. Itse painattanut nämä levyt, niin kuin, mä en nyt muista missä se oli, mulla ei esitellä ole vielä tätä levyä, mutta siitähän on tulossa sitten 20 päiväkö se oli, vai 19 päivä joulukuuta on tulossa sitten meidän pikkujoululähetys, missä käydään tämä julkaisu läpi. Et tilaahan kanava sitten, että missä sitä, niin tällä kanavalla siis, niin käydään tää läpi, mutta pointti on siinä, että ei tää niin kuin, siis teknisesti ole mikään niin kuin varmasti kauhean taloudellinen satsaus siihen, että jos siellä niin kuin filmiyhtiöt miettii, että niin kuin ei kannata sijoittaa rahaa, ei se välttämättä ole iso sijoitus. Toki mä ymmärrän hyvin, että niin kuin, saattaa olla siis nämä niin kuin leffan oikeudet, sä joudut tietysti maksaa niistä ja sä joudut maksaa levittäjälle tällä, mutta niin kuin pointti on siinä, että niin kuin, kuka tahansa voi vaan, kun se pistää mielensä siihen, niin voi tehdä näitä, että niin kuin voisi kuvitella, että se ei ole niin kuin iso askel sitten niin kuin myöskään kotimaisille elokuvayhtiöille. Niin se piti vielä sanoa, että Mikko Niskasen toi 8 surmanluotio on tulossa Ranskassa Blu-ray-boksilla. Sitä mä en ollut vielä edes lisännyt tohon, mutta niin kun, hieno juttu, että tosiaan Ranskassakin tämmönen niin kun, todella väkevä suomalainen fiilis, nihkeä suomalainen fiilis kiinnostaa niinkin paljon, että se on tulossa Blu-ray. Se oli joku World Cinema-boksi tai joku, mä en nyt tarkempaa muista sitä, mutta minun mielestä toivon kipinä kyllä elää, että niin kun jossain vaiheessa saadaan vielä käännettyä siis tämmönen niin kun fyysinen media suomalaistenkin elokuvien kohdalla sitten nousuun. Kyllä, kiitos. Hei, nyt sitten lauantaina itsenäisyyspäivänä, niin sitten puhutaan lisää kotimaisista elokuvista vuoden 1985 lähetyksessä. Elikkä
viimeinen lähetys 85 vuoden leffoista, parhaat leffat, Rocky 4 ja Tuntematon sotilas, niin siellä puhutaan sitten taas vähän lisää siitä, joten älä missaa sitä. Ja tosiaan, jos sulla tulee lisättävää tänne, niin käy joko kommentoimassa tuonne tai sitten tule niin itse rekisteröimään Videospaceen ja kirjaudu sinne ja sitten niin lisäile se sitten siitä itse. Kyllä, nyt kiitän sinua katselusta ja oikein hyvää päivän jatkoa sinulla kotioista. Moi!